Nyt aletaan pikkuhiljaa valmistelemaan seuraavaa imunruoppauspaikkaa, eli mihin viimeksi kannettiin jo nuo kamppeet. Ja hommahan lähti sillä lailla liikkeelle, että me aletaan kuorimaan tuosta pintoja pois ja siinä varmaan menee ja kohtuullisesti aikaa, varsinkin kun nyt keli on, niin tämä on melkein 30 astetta varjossa lämmintä. Se on tuosta asti kaivettu nyt auki tuo. Heitelty tänne nurkkaan, täytetty tuota vanhaa monttua. Ei onneksi tarvitse pitkälle nakata, niin saa tuohon laskea. Siellä tulee semmoista harmaata hiekkaa, no tuossa vähän näkyy. Mä oon sitä joskus aikoinaan koihan rännittänyt tässä ja tuolla näkyykin. Niin, ei siinä hirveästi, kyllä se vähän hengetöntä on, mutta ei se niinku oikein huvittanut. Mutta tuon alla sitten pitäisi tulla semmonen ruskea tai melkein oranssi hiekkakerros, semmonen tuota vahva kallion päällä. Ja se on sitten siinä on se kultamaa kaikki aika lailla ja sitten kallion pinta tietysti pitää puhistaa huolella. Tuossa me raavitaan nyt eteenpäin, niin saadaan imunruoppaukselle tilaa ja koukitaan menemään. Joo, me ollaan saavuttamassa tämmönen tarvittava syvyys, että alkaa tulla tuota ruskeaa maalta. Katsotaanko tässä läpi, jos se näyttäisi olevan siellä päässä. Onko se? Ei ollut tässä vielä. Onnistuu joka sieltä nousessa. Täällä asti kivi tuntuu tärisee. Joo. No niin. Nää ainakin punertaa tähän. Nää normaalisti harmaa tuossa saraa tuolla. Ihan sen verran ylhäältä näkynyt, mutta tää ihan punertaa selvästi verrattuna tuohon harmaaseen tuolla. Siinä alkaa kultamaa olla tuossa. Ja joo, voi vähän verta näkee huulesta. Paarmapuri siinä. Tommonen lohko tuohon nyt tehtiin noin. Ja huomenna ruvetaan siitä imunruoppaamaan, mutta sitten nähdään, että kuinka hyvin se onnistuu saada rakennettua tämä ränni tähän loppuun. Hypätäänpä huomiseen ja katsotaan miten se onnistuu. Seuraavan päivän aamuna ruvetaan siirtämään vielä tuota vesipumppua ja laittamaan imuletkut ja painepuolen letkut ja sitten pikkusen hienosäädetään sitä imunruoppaamme kärsää. Ja sitten päästäänkin ruoppaamaan. Täällä oli epätasaista. Siellä on imunruoppaa jo montun pohjalla. Tässä on letkut laitettu. Pumppu laitettiin tuonne tommoseen jännään saareen, mitä vanhoimmista monttu tossa. Ja toisella puolella menee karja. Niin tuonne saareen laitettiin. Siinä oli tuolla puolella hyvä syvä monttu ja saatiin imuletkuja. Nyt tuetaan tuota imuletkoa, kun sitten kun se on täynnä vettä, niin se painaa ihan pirusti, niin pitää tukea, että se ei tipahda tuolta rännistä ulos. Se meidän ränni tulee tälleen, tää on vähän tämmönen tosi matala tuo perä tuolla. Ja meillä on tuossa tommonen hyvä pusikko ja siinä vanhojen miesten törmääkin pikkusen tuossa, niin pysyy kaikki tavara tällä puolella. Tuonne kanavaan menee vesi sitten. Ja ruvetaan tosiaan sitten, jos tuohon hiekka alkaa tulla, niin vielä kokoamaan tuohon lisää vallia, että voidaan laittaa tähän maita sitten. Mutta joo, siinä Heikki pistelee noita tuki pintapalasia tuohon. Hyvin pelaa. Tosin nostoa on vielä aika vähän. Aha. Ja ilmaa haukkasi hieman. Ja hännekin näyttäisi pesevän aika hyvän näköisesti. Vähän huolettiko se on niin loiva, että mutta on volyymi niin iso, että peseekö ollenkaan, mutta kyllä se näyttää. Hitto, mulla on naama ihan vereissä. Puree nuo mäkärit heikiä partaa ja vuotaa verta koko ajan ja kutittaa aivan helvetisti. Tämä tekee oikein monttuakin läpi. Se on ihan niin kuin se olisi suunniteltu. Ihan niin kuin tänään suunniteltu. Niin. Joo.
ollaan aika syvällä jo periaatteessa. Pitäisi tulla kallio. Ja laitan vanhan valokuvan näkymään tähän vieheen, niin näette mittakaavana tuo lapio, niin pitäisi tässä ihan minun seuraan takana tässä montussa näin. Kallio tuli tuon lapion terän perään. Siellä ei näe kallio, tässä on joku syvännä ilmeisesti. Tai paksumpi maa tietysti on. Tää vähän on kumpua tossa tietysti. Mut kyllä me pikkuhiljaa kairataan syvemmälle koko ajan. No niin, me ollaan viimein saavutettu pohjakallio niin kuin näkyy. Päästään sitä tuossa imuroimaan. Haettiin tuo pinpointerikin tuohon, niin päästään tarkistaa, ettei rakoihin jää mitään. Katsotaanpa lähempää, miltä tuo näyttää. Niin. Tässä ollaan jo vähän imestelty, niin siinä se on pohjakallio. Kyllähän siinä olikin tekeminen sinne päästä. Syvyyshän oli tuossa pikkusen 20 senttiä maanpinnan verran vielä tuo lapio kahvan päällä. Päällä tyhjää ja näköjään parmaköilee linssissä. Mut semmonen homma se on. Imeskelläpä pois, niin nähdään, että mitä sieltä tulee. No niin, siihen loppu bensa tältä herää. Tuommoinen kuoppa saatiin. Se on tuo, missä tuo vesi nyt on. Niin melko lailla siltä alueelta pohjakallio imuroitu puhtaaksi. Luulisin, että siellä jotakin nyt olisi. Mitähän se kello mahtaa? Se on vaan pikkusen vajaa 5. Pikkusen vajaa 5, niin varmaan pidetään semmoinen puhaltelutauko tässä ja sitten... Minkä me se ämpäri on viety? Tuolla joo. Niin haetaan se ämpäri ja tyhjentää nuo ja lähdetään raahamaan sitten niitä tuonne pesupaikalle. No ei siellä päällisin puolin näy ihan kauheasti mitään. Voihan se olla, että se on huono pohjakallio kohtakin, mutta pessään nyt kuitenkin ja katsotaan sitten, että miten käy. Nyt vaskataan tuo matto ja katsotaan tää varsinainen ensimmäinen imurooppaus, joka on onnistunut. Tarkoittaa sitä, että ollaan päästy pohjaan, niin pohjakallio ja imetty siitä semmonen ehkä puoli neljä, toki melkein vähän optimistinen, se on siinä ja siinä. Ja mitähän sitten olisi maata mennyt läpi semmonen, jos sanoin, että kuutio, niin se on ehkä vähän liikaa, mutta ei paljon ohikaan. Pintamaata piti ottaa 2 kuutiota. Siinä tuli 3 kuution monttu heti kerrallaan. Heilahti, mutta joo, ruvetaanhan vaskaamaan. Joo, siinä olisi niinku tuo mitä tuosta nyt tuli. Aika nihkeä on saalis, mutta se oli toisaalta 40x40 about se pohjakallio, mitä saatiin tuossa varmaan, jos pitäisi villiveikkaus heittää, niin 0,4 grammaa. Minä laitan tähän vaikka kuvaan sen lopullisen punnitustuloksen. Niin näette paljonko siinä oikeasti oli, mutta hetkinen, saanko me 0,4? Tarkoitin kyllä 0,1. Ukkonen jylisee, että se alkaa tää meidän mitä tässä on helteitä on pietellyt, niin taitaa tulla hetkeksi ainakin päätökseen semmoiselle röminälle, että me aletaan tästä äkkiä pakkailemaan itsemme pois. Ennen kuin lyöpy vaikka tähän veteen, niin voi olla, että joku saappaat enää jäljellä. Joo, mutta katsellaanpa seuraavalla kertaa. Muistakaa painaa niitä ylös ja alaspäin nappeja ja tilata kanavaa, jos ei ole semmoista vielä sattunut tekemään. Niin katsellaanpa seuraavaan kertaan.